Me eletään yhteiskunnassa, jossa tietoa on jatkuvasti saatavilla, mutta tieto ei aina johda viisauteen. Meillä on myös kyky tuoda sisäistä viisautta ja laittaa se käytäntöön ja kohdata meidän elämä siitä käsin. Meistä jokainen on huomattavasti enemmän, mitä me oivalletaankaan. Se, että haluuko itse kasvaa tämän muutoksen mukana vai haluuko pitää esimerkiksi kiinni vanhasta, se on jokaisen itse päätettävä. Jotta me oivalletaan se, meidän pitää kääntyä sisäänpäin, ja sisäänpäin kääntyminen vaatii pysähtymisen.